Hakanpää. Ronkainen. Hakanpää. Tänne ottaa jälleen Hakanpää. Vauhdin tulee hyökkäys suuntaan. Tulee Taino Kaasti. Hai! Jani Hakanpää! Tulee tilanteen loppuun asti ja paiskaa kiekon kilpikäden puolelta sisään. Ja Kärpät johtaa 4-3. Tämän show'n varastaa Jani Hakanpää. Jani Hakanpää ja samettiset kädet. 4-3. Kauden 6. maali. Se on tyylikäs, se on kaunis, se on semi-eroottinen. 9-15 pelattu ottelu kolmatta erää, kun Hakanpää tulee ja JYP-puolustus ja pelaajat, koko viisikko ihmettelee. 20 tehopisteen runkosarja paketissa. Sitä kelpaa tuuletella. Se on nimittäin komea suoritus.